Esittelin Rehtistä 13 mallin Kuhmoisissa. Asiakkaalla on tässä tämmöiset tummat tunnelmalliset sävyt, hyvin paljon harmaata ja pähkinänsävyä ja ruskeata. Olohuoneeseen lisättiin hirsipaneelia, joka kanssa käsiteltiin tuolla ruskealla kolorian vahalla. Kodinhoitohuoneessa on kurapiste tuossa oven edessä ja kuraharja sitten tuolla vesipisteellä. Ja keittiössä on pähkinää, tumman harmaata ja ruskeata seinissä. Kiva tunnelma luo tämmöiseen valosaan asuntoon. Pesuhuoneessa vakiolaattaa ja suihkua, samoin Finlamellin vakiolaude kuusesta ja täällä myös tummaksi vahatut seinät sekä lisähintainen puukiuas.